Hyi! Yes! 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 Sieltä! Nabero! Kyllä! Kyllä! Ei ihan 50 000 X, mutta otetaan vasta. Kerkisitte juuri näkemään tämän maagisen pötkyn tuossa keskellä, näittekö? Mutta ei ihan tuplamuutosta. Hyi. Sinne lisää vaillit. Kaiva kaveri se vaan. Oi perhonen. No. Jospa se sieltä vielä rykäsee. Joo. Erittäin mukavaa kohtapuolin alkavaa perjantai-iltaa kaikille armoille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siinäpä oli. Oli kaunista katsottavaa. Tommonen tuubi tuohon keskelle, niin se on aina tervetullut. Silloin lähtee kyllä huildaamaan. Tolpat alkaa kasvamaan ja etenemään myöskin. Mä muistan joskus sille aikana, kun rupesin tätä kyseistä gamea pelailemaan, niin saatto tulla, tiedättekö, semmosia niinku tosta tämmösiä. Ihan järkyttäviä tuubeja, pötkyjä. Niin mikähän on karkasta muuten ihan x-määräisesti niinku suurin voitto, mitä on koskaan saatu. Koska tuplapinkit on noin 1500 x. Mutta minun ymmärtääkseni tästä on kyllä nykäisty lähemmäksi 2000 x:kin voittoja. Siihen kyllä tarvitsee tietenkin muutakin kuin tuplapinkit. No niin, ei. Voi. Silloin kun on tommonen määrä keltaista tuolla taustalla, niin silloin pitäisi myöskin tähän tulla semmonen pötkylä kunnollinen. Niin, mun mielestä tästä otettiin jotain lähemmäs 2000 x hittejä myöskin niitä builtaa. Joo. Wildi viilto. Joo. Tulee. Kyllä. On. Se on tilattu. Se on karka. Nyt on karka, jos on wildi viilto. Ei. No. Ja tähän spinni hyytyy punaista noista. Ei. Juuri näin. Aha, silmää iski. Näittekin. Oliko tämä? No niin. Kohta jytisee ja kilisee nimittäin kassassa. Tuplapinkit is coming. Eiks niin? Joo. Mut ei vielä tällä spinnillä kuitenkaan. Kohta täytyy tehdä taktinen, tiputtaa 60 senttiin betsi. Vai tarvitseeko? Tarvitseeko? Luhari, hyvä. Toinen luhari. Ei. Anna lisää valtia. Moi rähmä. Minä tämän arvasin. Ois ollut toinen luhari sieltä. Toi pitäis saa. Emmekä saa. Jep. Voi perhonen. Perhonen. Nyt oli hyvä töttörö tuossa vaakatasossa kylläkin. Mut ois pitänyt tulla toinen luhari. Odottakaapa ihan pieni hetki. Minä kokeilen vielä toisen semmosen pienen bulletin ammuksen. Joo. Odottakaapa ihan snadi hetki. Mä pistän stoppia ja
lataan vähän lisää tuonne. Kas noin, ja sitten 80 senttiä betsiksi, ja ei kun menoksi. Kokeillaanhan toinenkin ammus vielä, jospa se tämä tuottaisi tulosta. No niin, ja siitä vielä hyvä. Kaivo tuon siihen vielä lisää vaalit, hyvä. Punas. Hyvä. Toi oli erittäin hyvä. Tulee lisää wildeja. Ja luhari on tulossa seuraavaksi. Ja noi wildit jää tuonne. Nyt tänne kunnon. Niin meillä on tuo. Ei ku trollas. Trolli. Täältä tulee yhdet lisää wildit. Tämä olisi pakko saattaa luhari. Pakko. Hyvä. Hetkinen. Siniset. Etrolla, nyt tähän semmonen mälli. Voi perperi. On se karka. Kattokaa, heti tuotti tulosta. Toinen ammus. Vihreitä on, mutta ei se. No ei oo siellä. Siellä ei oo kyllä. Ei oo siellä. Ei tämä kyllä niinku. Sanotaanko näin, että ei nyt ihan mahdottomasti lämmittänyt tämä. Tämä ensimmäisen spinnin karka toki oli, miettikää. Toinen ammus, ensimmäinen spinni, karka. Mutta, no, otetaan nyt vastaan tietenkin tämäkin. Toki olisi voinut vähän parempikin olla, mutta kato, back to back. Hei, onko back to back? En ole pitkilleen saanut back to back karkkaa. Voisi muuten olla. Oli semmonen tuubi. No ei oo. Ei oo. No. Hyvä startti oli kyllä. Ei oo. Muutos on tulossa. Back to back. Kaksi spinniä pelattu. Melkein tuli toinen karka putkeen, mut ei ihan. Hyvä pötkylä oli kyllä tossa. Ai ai ai. No, jospa se siitä vähän piristyisi. Kraka. Hei, nyt minä tiedän. Moon Princess 100 on seuraava peli. Käydäänpä sitä kopeilemaan. Kuulitte oikein. Kokeilemassa. Tänne näin. Ja tuosta noin. Ja totta. No, kokeilla eurolla. Parikymmentä. Miksi ei tässä ollut yhtä rauvaa? Siinä olisi ollut täysrivi. Trinity ja pikkunen napero. Nyt taitaa olla, kuulkaapas, rinsessä ruususten unilla. Vähän vaikuttaa sille. Hyi, minkälainen oli toikin. Kattokaa, minkä takia ei voinut wildi tulla tähän nyt yksi wildi lisää ja tiputtaa sitä tähän näin. Niin olisi taas tullut täyslinja. Kokeillaanhan vielä muutama. Muutama vielä. Alappa nyt heilautella sitä. 40. Tiukassa on nyt sauvan heiluttelut. Joo, mikäs sitten? Mikäs se on sitten, kuulkaapas? Seuraava peli. Tuota.
olisiko Wild Frames? Mistäpä tuumain lopi tämä? Wild Frames. Ja 60 senttiä. Noin. Ja ei kun menoksi. Aha. Onko täältäkin tulossa ensimmäisen spinnin bonus kenties? Ei taida. Ei oo, ei. Mut startti oli jo ihan semmonen mukava kuitenkin. Mut toi olisi kyllä voinut pikkusen parempi olla toi Gargan. Gargan first spin surprise. Ihan snadisti parempi. Ei kyllä oikein niinku nyt hirveästi ole juhlimista tuossa kylläkään. No, pääasia, että tuli. Se voi olla joskus, että sieltä ei tulekaan. Nyt on kumminkin Garga saatu. Pönttö on auki niin sanotusti. Tälle, kun on näitä wildia täällä valmiina, jos tommonen systeemi on se keskellä ja sitten on se wildcard pamahtaa tulla ja tähän ympärille niitä wildia lisää, niin ai, silloin lähtee nimittäin rullati rullaa. Tämä ei lähde kyllä rullati rullaa yhtä minnekään. Tiedättekö mikä on seuraava peli? Nyt mulle tuli semmonen fiilis ja etiäinen ja paikka ja mitä. Honey Rush. Kyllä. Honey Rush. Se kärähtää. Ihan oikeesti tuli semmonen niinku ahaa elämys. Katsotaan pitääkö paikkaansa. Honey Rush. Ai. Nyt se wildcard. Ja tähän. Ympärille tämmönen. Niin silloinhan sitä ei muuta tarvikka. Ai tästä on siis Honeyrus satanenkin tullut. Mä en oo tätä pelannukkaan. Jumalaare. No sittenhän me ruvetaan kulkkaas tätä jauhamaan. En oo muuten kertaakaan tätä pelannut. Honeyrus 100. Okei. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Toivottavasti jotain ultimaattista. Ultimaattisen hienoa. Mikä aktivoi drone? Tää sinä luki. Aha. Mitäs tuonne pönttöön kerättyy niitä? Noita. Kertoimia. Kertooks se noin voitot sitten aina vai? Aktivoi drone koloni keräämällä. Joo. Tämäpäs on mielenkiintoinen. Sitä ihan perinteistä Honey Rushia minä olen pelannut kyllä aika paljonkin, mutta tätä en ole vielä kertaakaan. Until now. Hurluttelehan nyt sinne 30. Ei. Tai mieluiten siitä 30 yli vielä. Täällähän tämä mittari on, niin tää pitäis saada niinku tonne noin ja sitten vielä noin ja kolmannen kerran ympäri. Niin ymmärtääkseni ainakin siinä Honeyrus ykkösessä sille menee, niin sit saa sen bonuksen. Eikä jaksa mennä. No. Paljonkohan tässä on maksimivoitto? Kylläpä luikertelee toi Wildi tuolla aika luipakkaasti. Joko nyt menee 30 yli? No ei.
Ei. En olisi halunnut. Ja noi timantithan on niinku ymmärtääkseni niinku paras niinku paras kuvio tai symboli. No nyt menee 30 yli. Juu, heittämällä. Ja sitten vaan hurluti hurlaa. Hurlun. Kohti 60. Kertooko se nyt, että toi pöntössä oleva toi X3, niin mä voitot varmaan, en tiedä. Eikä kerro. Mikä näillä, tällä on niinku... Tällä systeemillä tuolla niinku nyt tarkoitus oikein. No, joskus et sä selviä vielä. Toivottavasti. Niin, noi timantit. Niin nämä on varmaankin ymmärtääkseni ainakin paras kuvio tavallaan, niin kuin just nämä. Et sitten kun se bonaari tulee, ja jos näitä timuja on, timantteja tässä ympärille ja X-iä, X, niin mä oon perkulaisesti, niin sitten kärisee. Tästä tulee nyt yksi voitto. Ja siihen se hyyty. Voi et. Aika mielenkiintoinen kyllä on tämä Honeu Rush 100. Minä tiedän, mitä tästä puuttuu. Odottakaapa hetkinen. Odottakaapa hetkinen, sanoi Putkinen. Nythän mä muistinkin ja hokasin, että mikä tästä puuttuu. Ja sitten olen päkkiin. Piti vastata puhelimeen. Laitetaanpas kuulkaas. Aha, tässä on näinkin pikkuinen. 10 sentti. 20 sentillä. Nää kerkiän... Hybridisoida. Kattokaa. Heti. Tarvitteekö mun sointuja täällä muuttaakaan? Ai. Ei ihan. Melkein. Thank you.
Niin, siitä lähtee. Jatketaan näitä pelejä nyt kumminkin. Hei! Nyt on semmonen lukema täällä saldossa, että 30 senttiä. Se on hyvä. Voita panoksesi jopa 50 000. Luinko mä oikein? Oliks tossa, että voita panoksesi jopa 50 000 kertaisesti? Hetkinen. Katsotaanpa ihan porukassa. Sakissa. Oliks sinne, että 50 000 x jopa? Ei jumalista. No hups heijaa, tälläkin betsillä 50 000 x. Jep. Oho! Nytpä on wildeja! Haloo! Mitä? Sieltäkö 50 000 x luikahtaa? Ohoi! Pikku se on wildeja. Ei paljon. Hetkinen. Mitä tässä nyt tapahtuu? Kattokaa saldo. 2,35 €. Se ei ollut tämä enemmän. No, 40 kumminkin. Hyi! Yes! Sieltä! Nabero! Kyllä! Ei ihan 50 000 x, mutta otetaan vasta. Näin ne pelit kuulkaas yllättää. Katsokaa. Mut tiedättekö mitä? Tiedättekö mikä auttoi? Kuka ties? Gale ties? Mikä auttoi? Olisiko siinä ollut tuolla... Trim. Sieltä! Yes. No niin! Näin ne tilanteet muuttuu. Äsken oltiin 2 eurossa, nyt ollaan melkein 200 eurossa. Kyllä vain. Näin ne tilanteet muuttuu, kuulkaapas. Tästä on hyvä jatkaa. Saatiin videolle mittaa taas tarpeeksi. Mikäpä on seuraava peli? Sehän on sellainen kuin Sugar Rush. Tässä näköjään pystyy tulemaan kertoimia myöskin melko lailla. 5000 x betsi. Okei. No sehän vaan kelepoopi. Tässä pystyy ostamaan näitä. Just, kyllä. Paljonko on maksimipanos? No niin. Eihän tuo 10 000 euroa. Ei, missään tunnu.
Tämmösen ostaa satasen betsillä tämmösiä, sieltä luikahtaa tulla 5000x. Paljonko se on? 500 000. Joo. Jop. Tiputellaan kumminkin. Alkaa ruveta meikälästi jo hirvittämään tuommoiset hommelit. Mitenköhän tästä nyt saiskohan ihan niinku pelaamalla kokeilla. Sillähän se selviää. Saadaanko ihan pelaamalla bonusta? Bonusta! No ainakin yksi skatteri siellä jo kummittelee, nyt vaan lisää. Minkälaisia hittejä tää pystyy antamaan tälle ihan niinku peruspelissä, että ilman bonaaria? Kai tästä jotakin pystyy ihan niinku... Ai niin, tähän tämmösiä kerron juttuja tulee. No nyt näitä tämmösiä kertoimia niin ihan täytte. Semmonen kunnon rykelmä noita kertoimia tähän näin. Ja parasta symbolia sille, että se konnektaa koko ruutu. Eipähän sen muuta tarvii. Sitten voi sanoa, että thank you. Very much. Mutta äkkiä nämä pelit kyllä saattaa yllättää. Vähän päälle 2 euroa oli äsken ja sieltäpä hypätti hyvin äkkiä ylöspäin. Näin se männö. Jospa se tämä toinen... Toinen ammus tuottaa tulosta. Mitäs täällä pyörii oikein? Täällähän on semmoset... siinä oli jo 2! Montako tähän tarvii? Onko se 3 vai 4? Olisiko 4 varmaan? Veikkaisinpa, että 4 täytyy olla. Täällähän on kunnon bileet menossa. Laitetaan vielä parikymmentä. Ei tuo nyt saldoa tiputtanut ihan mahdottomasti. Olipas kyllä nätti toi, kun se alkoi noita, muutti niinku wildeiksi tavallaan ne. Eikö se muuttanut wildeiksi tossa Honeyrush 100 pelissä? Niin oli kyllä semmonen mällykäinen noita wildeja, että puildas ihan niinku, vois sanoa, että enemmän kuin varmasti bonukseen. Ja ihan hyvä. Hetkinen, se oli 100, paljonko se oli 180? Niin se taisi jotakin olla, niin... Onhan se ollut 600x. Ihan hyvä, ihan hyvä. Kyllä. Nyt vaan sitten tänne 1-0 ainakin tohon noin. 1600, 1590, tohon noin 1-0. Mieluiten tietenkin 15 000. Otetaan se 1500 myöskin. Pitäisköhän yksi tuommoinen 20 sentin ihan minibonaari ostaa, niin näkisi, että mitenkä tää skulaa tää juttu oikein. Otetaanpa yksi tuommoinen ihan mini-hommeli. Ei kun 3 skatteri, ei tarvitse 4, 3. Katsotaanpas. Tää taitaa olla semmonen todellakin katselmusbonus. Katselmusbonaari. Oho,
Ai ne jää tuonne. No nyt sitten. Pitäis kuulkaas vähän lisää tulla noita... Trollihan se. No. No, nyt nähtiin ainakin. Yksi vielä. Sitten ei. Yksi vielä. Riitrikkikikkereitäkin. No nythän siihen mahtuisi niitä X-juttuja. Hyvä. Aa, se on tuolle. Okei. Joo. Nyt vaan lisää ruutu täyteen. Siis sille, että se connectaa tänne asti noita X-iä. Koko tää homma täyteen ja sitten parasta symbolia ja bujaa. Tälläkin panoksella, niin kyllähän se nyt ottaa sen 5000 X tietenkin. Vai paljonko tässä oli 5000 X, jos se on. Noni, ja nyt tähän näin sitten niitä... Nyt pitäis, kattokaa. Hyi hitto. Nyt tähän tiputtaa parasta symbolia. Sille, että se connectaa. Eihän noin maksa mitään tommoset. Ei mitään. Pitäis olla semmoista parasta. Ai tässä on näin pitkälle. Paljonko se oli 64x, kun se oli? Aa, 29 euroa kumminkin. No niin. Hyi, 128 on täällä, kattokaa. Tuolla, näitte alla. Jääks meille kiekkoja? Kaksi. Osuu nyt tähän näin, osuu. Ei, voi perhonen. Hyi, hitto. Nyt kun ois kierroksia ollut jäljellä vielä lisää, niin... Siinä oli nimittäin, niin kuin sanotaan, että aihion tynkää oli jo. Ai ettie, että. Täällä oli 128. Nyt ruutu täytteen olisi tullut jotakin parasta symbolia. Siis tiedättekö sille, että se olisi niinku haukannut kokonaan tästä mukaan. Ja sit jos nämä kertomit niinku hyi saakin. Sille olisi kärissä. Yksi vielä ja sit ei. Kerta kilpaa. Siis eihän ole nyt niinku euromääräisesti mitään. Hyi hittoja on, mutta kyllä se äkkiä saattaa kehitelläkin semmoisen hyi hiton pienilläkin panoksilla. Tää on todennäköisesti kyllä niinku huti. Voisin kuvitella. Pääasia, ettei nolla bonus kuitenkaan. Olipa äsken kyllä niitä kerretoimia täällä. No, vielä on 3 kiekkaa. Siihen taittaa tulla. No. Joo, tämä oli. Tää oli semmonen... Huti-bonus. Ei. Eiku hetkinen, täällähän mä näkyykin. Mä en huomannut, niin se on 20. No niin, osto saatiin takaisin. Vaikka noin huonolle näytti. No. Kokeillaan vielä yksi. Voikohan tässä saada muuten enemmän näitä skattereita kuin 3? Nyt kun se rupeaa näillä ihan ensimmäisillä spinneillä jo buildaamaan tähän heti niinku semmosia kunnon kerroinsysteemeitä. Että
että jäisi niin kuin noita kierroksia sitten pelattavaksi, kun tässä on niitä herkkujen herkkuja. Re-triggers, please. Jos on mahdollista. Kylläpä äsken oli tuo, kun 128 oli ne kertoimet tuossa. Pystyyköhän tästä 128 olemaan niin kuin sille, että mä ruutu on täynnä 128? Pystyykö se sille olemaan? Aha. Tästä puuttuu. Harmi. Anna re-triggeri. Pystyykö se tulemaan? Anna skatteri sen. Tiputa. Tästä puuttuu. Ai. No, jotakin. No sieltä tuli osto takaisin. Ei kun vaan sitten jatketaan. Kerta tuli osto takaisin. Eihän nämä ole tämmösiä hupatusukon juttuja, 20 sentin juttuja. Jos tonnikin tärähtää tulla, niin mikäs siinä? Ei oo oikein hairallia, mutta... Ei se nyt aina tarvitse ollakaan 100 euron panoksella pelata. Onpa, mielenkiintoinen on tämä peli kyllä. Niitä 128, niin kuin sille, että 128 on nämä kertoimet ja niitä niin kuin ruutu täyttää. Sillähän sitä voisi varmaan sanoakin, että tyhmo. Puiltaa. No niin, ja taas osto takaisin. Vielä on 2 kiekkaa jäljellä. Älä trollaa niitä viimeisiä. Iske nyt joku kunnon mälli siihen. Tää ei ollut kunnon. Ja vikalla maaliin. Kyllä. Mene. Ei. No, tuli sieltä enemmän kuin osto. Elikkä hommat jatkuvat. Niin pitkään kuin tulee semmonen farssi. Farssi! Ai, mitenköhän paljon tuolla on tällä pätkällä mittaa jo videolla. On kai tässä tullut istuttua taas jokunen tovi. Re-triggereitäkin kyllä tietenkin voisi tulla. No niin, siitä lähtee buildaamaan. Tai ei lähde sitten. No. Tämä taisi olla nyt se farssi, eli päästään seuraavan pelin kimppuun. Vähän vaikuttaisi sille. Hei! 4 skatterilla tuli re-triggerit. Hetkinen. Vai päästäänkö sittenkään? Montako frispinniä tuli lisää vielä? Montakos tuolla tulee? Saanko ne 5 vai 2? Nyt kärisee. Nyt buildaat ihan ruudun täyteen. 128. Ihan ruutu täyteen. Kyllä. Älä trollaa nyt. Ruutu täyteen. Thank you. Ruutu täyteen. Sinne vaan. Äksiä. Buildaa.
Älä trollaa nyt. Vielä on 8 spinneroista. Kunhan nyt ei ole vaan dead spinne. Ja vieläkin re-triggeri kelpaa tietenkin. Ei. Parasta kuvio. Kattoko nyt siellä on jo 128 taas. Juu juu juu. Ja vielä on montako kiekkaa. 5. Annan nyt tähän osuma. Semmonen kunnollinen. Missä on tää 128? Onhan tää jo ihan hyvä, niinku X-määräisesti hyvä bonaali. On, on, on. Oho! 76! No niin. Kattokas. Onhan tämä, tää on hyvä. 84. Tää on hyvä bonaaria. X-määräisesti, mutta eihän mä mikään rahamääräisesti mikään monsteri on kylläkään, mutta... Juu, juu, kyllä, kyllä, yli 400x. Mitäs on 422x, onko? Ei. Eikö 422, eikö ookin? No, jotain semmoista. No niin. Paljonko oli saldo, kun Honey Rush 100 kärvähti? Oliko 2,35 € 36 €? Nyt on 236. Näin ne hommat menevät. Mutta nyt vaihdetaan gameja. Menemme nimittäin Gigantonchin ihmeelliseen ja maagiseen maailmaan. Oi oi, sieltä tupsahtelee tulla. Apua, apua. No niin. Joo. Parikymmentä spinniä Gigantonchiin. Tässä taitaa olla 4000x. Paras. Paras tota, tai niinku maksimivoitto X-määräisesti. 4000x. Sekin maistuisi. Mut toinen bulletti kannatti näköjään ottaa. Testiin. Kyllä. Venatkaapas pienoinen hetkoinen, minä hain vettä. Nimittäin vissyvettä. Siellä muuten vetelee. Tää suihkari suihkia menemään, vai mikähän tuolla oikein kohisee. En tiedä, mutta täällä ainakin tsupsahtaa nytten, kuunnelkaa. Vissyvesi pullo auki. Ai ai ai. Vissyvettähän se vain on. Kyllä vain, kyllä vain. Minkähän aikaa mä oon tässä nakottanut istua oikein? Eiköhän tuo olla kohta lähenemään pari tuntia, veikkaisin. Veikkaisin kylläkin. No, mielellähän tässä istuskelee, jos tämmöstä on niinku luvassa. Pistetään vielä 20.
Sieltä tulee vasemmalta noin vielä. Noo. Kyllä, kyllä. Ja mitäs tekee hän? Siitä noin. Tuleeks oranssi vielä? Tulee. Noin. Entäpäs metamorphosaurus? No se ei tehnyt kyllä yhtä mitään. Järkevää. Siihen sitten hyvät paikat. No ei oo kyllä noin hyvät. Määrällisesti ehkä on ihan ok, mutta wildien paikat kyllä ei ollut ok. Ne pitäis olla kimpassa. 200 pelataan tätä. Ja mikäpä on sitten seuraava beli. Katsotaan nyt, innostuuko tämä vielä tästä. Innostuuko? Ei tällä spinnillä ainakaan innostu. Vielä on 3 kierrosta aikaa. 2 aikaa, 1 aikaa innostua, Gigantoons. No niin, viimeiselläkö lähdet lentoon? Et lähtenyt. Hetkinen. Mikäs se olisi sitten? Sitten. Mikäpä on sitten seuraava peli? Fat Panda. Jaha. Eurolla ja parikymmentä spinniä. Oho, nyt taitaa olla... Eikö ole pikapyöräytys? Ei tai ollut. Mitenkö tää näin luivakkaasti pyörii? Aha. Aika... Silipakkaasti mä. Aa, tässä tälleen. Joo. Tai jopa siihen nyt jotakin herkkua. Mutta mä nyt ei ollut mikään maaginen herkku vielä. Oi! Onko nois katterit nämä tassut? Saattapi ollakin. Kylläpä menee säpäkkästi noi spinnit. Oh, big win. Mitäs sieltä kärähti? No, 17 euroa. Ois mennyt päättyy asti vaan kaikki. Käydähän gargostakin kokeilemassa. Noin ja... 50. Noin. Ai niin, äänet ei mutta olla päällä. Ei oo, nyt on. Problem solved. Minä vaan otan vissivi. Potkuli. Ai. Siinäpä olisi
mahdollisuudet vaikka mihinkä, kun olisi vähän paremmin, järjestäytynyt noi hommelit tuohon noin. Jo vain. Laitetaanpas noin pikaspinnit nyt kuitenkin päälle. Musta tuntuu, että minä olen tässä jo kohta 2 tuntia ainakin ollut. Alkaa odota vähän toi... berberi buutumaana. Niin. Siihen tulee vielä vaillit. Mutta ei minnekään. Vähän vauhtia nyt tähän meininkiin. No niin, siitäkö lähtee? Ei tajan lähtee. Ehkä. Katsotaan. Lisää vaillia tarvitaan. Ja nyt hyvä. 3. Joo. Lisää vaihdia tulee. Hyvä. Vielä lisää vaihdia tarvitaan. 2. Mut noi konnektaa. Ei. Energoons. Siitä noi. Keltaista? Ei. Tää ei riitä kyllä. Ei riitä. No vielä lähtee. Ja nyt vierekkäin, niin sille, että ei konnektaa, niin tyhjenee koruutu. No ei ihan vierekkäin. Siihen hyyty. Jep. Ja vielä loput vissyvesi pullosta kitusiin. Suu nimittäin alkaa kuivumaan, kun tässä papattaa kuin papupata. 2. Noin pitäisi saada sille vierekkäin, että ne ei konnektaa. Niin silloin tyhjenee koko ruutu. Koko skriini menee silloin kyllä tyhjäksi. Ja siihen hyytyy. Ei vielä. Sinne tulee vielä vaille. Okei. Okei. Vieläkin tulee lisää vaille. Hei! Tämä on ratkaiseva. Ei. Energut. Voi. Vielä vaildeja. Lähteekö buildaamaan vielä pinkit sieltä? Ei. Nyt pitäis saada vierekkäin. Ei. Ei buildaa. No. Noin. Ja sitten tuota. Joku ostopeli. Sitten mä lopetan. Ja jätän loput myöhemmäksi illaksi. Mutta nyt minä lähden sitten tämän session jälkeen tästä kyllä tuonne ulkoilmaan. Alkaa odota tuntumaan vähän sille. Mutta mikä on se peli? Sehän on kuulkaapas Razer Returns. Katsotaan, että mitenkä tässä nyt oikein sitten käy. Tuota. Paljonko se nyt maksaa vaikka? Paljonkohan se olisi ihan se paras? 20 sentillä. Torpedo pöräytys. Razer Reveal. Huntin. 5 torpedo pöräytystä on 110.
Tehänpäs näin. Näin. Sinne jäi huntti nyt sitten suurin piirtein illaksi. Ja vielä jotakin herkkua tänne. Ei, tää on se huono. Varmaankin, muistaakseni. Joo, ja nyt kun uhka pelaatta, niin sehän on burp. Kattokaa. Pissirakoon meni. Näin. Tuota. Pitäisikö vielä garkkaa käydä? Tänne vielä muutama spinneroinen. Ja sitten päätämme tämän tasan sataaseen. Mikä on mennytkin, niin sepä on vieläkin. Elikkä 2 50 pientä ammusta on kokeiltu ja siinähän ne on edelleenkin. Niin. Tähänpä on hyvä sitten päättää. Tietenkin toi olisi voinut mennä oikeinkin, toi kämpläys. Olisi päästy jännittämään bonusta. Mutta ei tulla 5x noilla hommeleilla ole mitään järkeä. Sitä kun sen tietää, että se on niinku aivan yhtä tyhjän kanssa. Se on kämplättävä. Näin se vaan menee. Kyllä kai se toikki peli, niin tarvittaessa gärähtelee ihan urakalla. Mutta minä kiitän teitä kaikkia jo tässä vaiheessa erittäin paljon. On tullut istuttua nyt taas mukavat tovit tässä. Alkaa ruveta oikeasti vähän tuntumaan, että sieltä vielä siniset, mutta siihen jääpi. Ei jäänytkään. Oikeasti tuntumaan, että on niinku istuttu. No niin. Bujaa. Hyvä. Mutta sieltä on tulossa muutos. Kaivan nyt. Näistä keltaisia. Ei, tämä pitäisi olla ihan maaginen. Ei riitä karkka. Hei. Lisävailit tulee tohon, mutta ei oo karka. Ei todellakaan. Eikä saada edes Big Win. Mistä se? Kuka se on tämä karkan kesyttelijä? Mut siinäpä oli. Siinä oli vähän semmoista aihion tynkää jo. Oli. Meikäläinen kyllä lukee tätä peliä melkein kuin avointa kirjaa. Melkein. Melekein. No samahan se on sitten automaatti Garagzet laittaa. Joo, mutta todellakin niin kiitoksia kaikille. Tästä tuota ja. Katsellaan sitten. Ei saakeli. Vaikkapa ensi viikolla. Tai ensi viikon loppuna. Saattaahan se olla, että ensi viikollakin luikahtaa pätkää. Eetteriin. On kitaroitu. Pimpeloitu. Pimpelipompeloitu. Ja. Kaiken näköistä. Tähän vielä tietenkin illan viimeisille hitaille, niin tuplapinkit. Sehän se kruunais. Ois muuten aika, sanoisinko, eeppistä. Se olisi niin kuin hieno kruunu tälle pelisessiolle. Tuplapinkit ja 1500 euroa. Nam.
Hienot nousut kyllä sieltä melko pohjilta. Tuli. Se taisi olla jotain 2 euroa. Mitä se oli? Oliko 2,5 euroa? Honeurus 100 antoi semmosen kuhtalaisen hitin. Rapiot 600x. Näinhän se sitten hommelit lähti etenemään. Sitä mä oon sanonut, että ei pidä koskaan luovuttaa. Never, never, ever give up. Kyllä! Mutta eiköhän tämä nyt päästä taputtelemaan tuohon tasan 100C:een. Niin. Tämmöset pelit tällä kertaa. Ja katsellaan sitten todellakin ensi viikolla tai ensi viikon loppuna, että mitkä on meiningit sitten. Niin. Älä anna yhtä voitto. Et totellut. Mutta nyt tasaan 100C. Slurps. Minä että vieläkin viimeisellä. Kuuliko? Jumaliste karka. Salaa kuunteletko sinä? Nyt jos tulee vain, niin varma salaa kuuntelu. No niin. Kyllä. Mutta hei, kiitos kaikille ja tällä kertaa palataan seuraavalla kerralla astialle uudelleen. Morjentes.